mikään ihan paskin idea tulla tota uuden vuoden jälkeisenä maanantaina, jolla oli vielä luvattu aika paskaa säätä, mutta osoittautuikin hyväksääksi Six Flagsiin heti aamusta, koska ei täällä vittu mitään jonoa. Tää on itse asiassa pahin jono, mihin mä oon melkein joutunut täällä, että tää saattaa olla näihin raideihin, niin mitä näitä oli ihan oikeesti 2 tunnin jonoja. Ja tässä, mitä on tullut ehtinyt, niin aamupäivän aikana käydä melkein kaikki kovimmat raidit läpi. Ja nyt tässä vielä täytyy koluta muutama tällainen, mitä on jollain Ultimate Thrills-listalla, mutta ei, ihan, täällä on 19 rollercoasteria, mikä taitaa olla eniten niin kuin missään yksittäisessä huvipuistossa maailmassa. Joo, tosiaan tässä kun tuli heti, kun puisto aukesi 10.30, niin oikeastaan ton aamupäivän aikana 1.5 tunnissa niin pystyi kävelemään ilman mitään jonoa kaikkiin raideihin, ihan niinku niihinkin, missä oli, täällä oli joku X2, on tää niinku kovin nimi tällä hetkellä. Niin siihen on normaalisti just 2 tunnin jonotus, niin suoraan vaan käveli sisään. Ja tota, nyt kun on pienen ruokatauon pitänyt ja iltapäivä, niin nyt alkaa tulla pikkasen jengiä tänne näin. Mutta tota, silti ihan suhteellisen inhimilliset jonotukset. Et joskus kesällä ja viikonloppuisia tää on ihan ammuttu. Tosta lähtee tää joku puu. Aha. Ja siellä vetää full throttle. Ihan mukavia vempaimia. Ei nyt ehkä ihan mitään perus lintsikamaa, mutta kelpaa. Oikein pientä taustainfoa tosta Six Flagsista Losin pohjoispuolella, eli tuossa kyseisessä puistossa, niin muiden raidien lisäksi, niin siellä on 19 rollercoasteria, eli niin kuin kunnon vuoristorataa, ja se on itse asiassa enemmän kuin missään muussa huvipuistossa maailmassa, eli niitähän ei millään pystynyt kaikkia edes käymään läpi yhden päivän aikana, niin siellä oli onneksi sellaiset listaukset, mitkä on niin kuin kovimpia, mitkä on vähän keskitasoisia, mitkä on vähän löysempiä niistä, niin 11 vuoristorataa siinä ehti käydä päivän aikana läpi, sille kovimpia ja keskikovia. Ja okei, siellä oli tollanen kauhea hypetys jostain tällaisesta maailman ensimmäisestä 4. dimension, siis X2 vuoristoradasta, ja se on tosissaan pahimmillaan jotkut 2 tunnin jonot siihen, mutta tota, siihen pääsi ihan heti aamusta, kun meni, niin suoraan kävelemään sisään, ja se mikä siinä on erikoisuutena, niin se, sen lisäksi, että se on hirveä vauhti ja kieputussysteemi, se vuoristorata, niin se pyörii muistaakseni 360 astetta ne istuimet siinä. Siinä mennään aika monta kertaa, niin kuin, mennään vähän niin kuin ylös alasin siihen menosuuntaan selkä edellä. Ja oli se ihan ok, mutta mun mielestä vähän jo liikaa sellaista kieputusta, että siinä ei oikein enää tiennyt, että missä siellä mennään. Se oli tällainen vanha Twisted Colossus, eli se on aikanaan ollut joku 20-30 vuotta sitten maailman isoin vuoristorata, ja nyt ne oli vähän päivittänyt sitä, niin se oli edelleen, mitä se on, maailman pisin tällainen yhdistelmä vuoristorata, mitä se nyt ikinä tarkoittaakaan, mutta se kesti 4 minsaa, ja se oli aika hyvä, että siinä oli, se on 1.5 kilsaa, mitä se ajaa siinä, ja se oli ihan mun top 3 suosikkeja sieltä melkeinpä. Siellä oli useampi kans tollanen mun mielestä, mitä mä en luokittelisi edes vuoristoradaksi, mutta tällaisia vähän enemmän vatsanväänteitä tarjoavia ihme kieputuksia kuin, mä tykkään enemmän, että on vaan niinku pitkiä vuoristoratoja, mistä tulee hirveä vauhti, nopeeta. Ja tota, mutta esimerkiksi tollanen, mikä toi oli Green Lantern kieputus, niin se oli käsittääkseni aika suosittu, mutta mun mielestä ihan paska. Pelkkiä vatsanväänteitä tarjoili, ettei se nyt ollut edes mikään hirveän iso. Mutta mä tykkään enemmän noista nopeusvuoristoradoista. Esimerkiksi tällainen tosi vanha kuin Batman, niin se oli tosi hyvä. Eli se oli jostain vuodelta 98 ja ihan törkeä hyvä. Et siinä roikutaan jalat ilmassa siinä vuoristoradalla ja se vetelee hyvää vauhtia siellä. No, tää tässä on tää joku, mikä tää oli, G-llä alkava, joku Goliath tai jotain vastaavaa. Suhteellisen korkein 75 metrin ensimmäinen pudotus tuolta. Hyvät näkymät ja sitten lähtee vauhti päälle. Ja sieltä porukka lähtee. Oli hyvä raidi. Noin.
Sinne meni. Sitten seuraavaksi pitäisi mennä tähän ihan vertikaali pudotus, joku Lex Luthor -systeemi. Pikkasen alkaa olla jonoakin täällä nää, mutta edelleen ihan suht inhimillistä. Toi Lex Luthor Drop of Doom, niin siinä oli 120 metriä se huippukorkeus, ja siinä kun mentiin, niin täytyy sanoa, että oli kohtalaiset maisemat, ja sieltä tulee 5 sekunnin vapaa pudotus, mikä on sekin ihan hauska, mutta aika lyhyt raidi. Mutta kaikista noista kovimmista raideista, niin mun mielestä paras oli ylivoimaisesti Tatsu. Tällainen, se on ilmeisesti niin kuin lentotyyppisistä vuoristoradoista, mikä tarkoittaa ilmeisesti sitä, että ne siinä niin kuin roikutaan siitä vuoristoradasta ja sitten ollaan lentoasennossa niin kuin pää edellä. Niin maailman isoin, korkein, pisin, nopein, mitä kaikkea lieneekään, mutta oli kyllä hienoin. Se tuli kyllä vedettyä ei kerran vaan 2 kertaa läpi, vaikka usein siihen onkin aika kovat jonot, mutta tosiaan toi päivä oli ihan näppärä olla siellä, kun jonoja ei ollut melkein yhtään. Mutta sanotaan, jos vertaa johonkin Disneylandiin, niin joo, Disneylandi on varmaan tosi kiva lapsille ja tollaiselle, siellä on kauheasti sitä teemajuttua, mikä ei mua taas kiinnosta yhtään, vaan mä haluan kovia raideja, kovia vuoristoratoja, kovaa nopeutta, niin tää on ihan ykkönen siihen.